Okei, eli loistavaa päivää vaan kaikille jälleen. Ja niin kuin näkyy, niin tällä kertaa jatketaan tästä taas tätä Ford Fiesta-projektia. Ja tosiaan viime jaksossa käytiin tää läpi, että mitä tää projekti sisältää. Ja käynnisteltiin molemmat niistä autoista. Ja nyt mä toin tämän entisöitävän Fiestan tähän näin pihaan ja mä otin porakoneen ja siihen teidän. Ja tosiaan mä oon joskus tänne niitannut popniitellä nämä lattiamatot kiinni Nissanista. Ja mä porasin nämä nyt pois ja katsoin, että mitä täältä alta löytyy. Niin täällä on reikä, joka menee aivan tonne läpi asti. Eli tuolla on niin kuin ulommassa runkopalkissa tuommoinen pieni reikä. Ja tuolla, itse asiassa tuolla on ollutkin, se on tuommoinen neliön mallinen. Ja sitten tähän pitäisi hitsata pikkusen kehikkoa tälle, että saisi tuon tulpan tuohon takaisin kiinni. Ja täältä alta sitten paljastui tällainen, että tää vaikuttaa niinku tästä suht kovalta, että ei välttämättä läpi mene, mutta vähintäänkin nämä ruosteet pitää putsata ja tätä äänieristen mattoa ottaa tästä pois, koska tää vaikuttaa vähän siltä, että täällä maton alla on aika paljon lisää ruostetta, kun se näyttää menevän tonne alle. En tiedä, pitääkö tähän kohtaan hitsailla, mutta ainakin pitää kaikki ruoste putsata pois. Vielä mun pitäisi katsoa tuolta toiselta puolelta, sieltä kirrottaa toi lattiamatto ja kartoittaa, mitä ruostetta sieltä löytyy. Ja mä ruuvaan tämän kohta pois, tää on vedetty tänne vaan itse purautuvilla kiinni. Niin tämä pieni lattiamaton palanen ottaa täältä pois. Ja täällä on tosiaan tämä aika selvä reikä, joka pitää tänne hitsata. Mutta mä jatkan nyt siihen, että mä otan täältä vähän sisustaa ja romuja pois ja kartoitan kaikki ruosteet, mitä täältä pohjasta löytyy. Okei, eli nyt mä sain purettua tuolta Fiestasta jo sisustan pois ja otin sitten nämä pellikkin vielä tuosta ovipahvien tilalta, mikä siihen joskus tullut laitettua. Ja täältä löytyi pikkasen muistoja, löytyi vähän vanhoja tarroja. Ja nyt sitten mä sain täältä vähän siivottua muutakin roinaa. Niin nyt on sitten kartoitettu täältä kaikki reijät. Eli tuossa olisi yksi, tuossa mahdollisesti toinen, tuolla ainakin kolmas. Ja tuolta sitten löytyy neljäs reikä ja viides reikä. Mutta siis hyvin, hyvin säilynyt kummiskin. Ja ei siis hirveän paljon hitsuu hommia tarvitse tänne pohjaan tehdä. Nää on tosi nopea tänne tehdä ja mä luultavasti nyt heti alan tuolta vähän rälläköimään noita auki ja tekemään niihin paikkoja. Ja hyvä, kun tuli hitsauspelliäkin jo valmista, kun tuokin oli tuossa tommonen omatekoinen väsäys. Se oli tämän sulakerasian pidikkeinä tossa ja tulipahan korjauspelliä nyt noista ovistakin tähän, joten eiköhän aleta rälläköimään tonne pohjaan aukkoja ja sovittelemaan niihin uutta peltiä. Okei, eli niin kuin näissä ruostehommissa usein pakkaa käymään, niin tämänkin reijän koko täältä pikkasen suureni, niin kuin näkyy. Ja tosiaan syy, että miksi se nyt näin tällä tavalla suureni, niin juuri tosta kohtaa oli aiemmin jo paikattu. Täällä on vanha paikkapelli, että tota kohtaa oli aiemmin jo paikattu. Ja mä nyt tosiaan suurentelin sen ja tein siihen vähän sen isomman kolon. Ja vähän sen jo aloin tekemään siihen tätä pelliä, että sais tuon sitten hitsata tohon. Ja mä taidan tosiaan nyt saman tien tämän hitsailla tähän, että saa tämän nurkan sitten saman tien valmiiksi ja saa siirtyä sitten tänne. Ja sitten kun on saatu tämä pienempi tehtyä, niin sen jälkeen olisi sitten tuolla tuo. Ja noissa on kans luultavasti odotettavissa sitten vähän enemmän hitsaamista. Okei, eli alkaa olemaan nyt tää isoin paikka täältä tehtynä. Ja niin kuin näkyy, niin mä oon saanut sen tuolta ihan ympäriinsä asti hitsattua kiinni. Ja nyt mä tosiaan aion pikkasen pistää tänne koriliimaa, että se suojaisi pikkasen sitä hitsisaumaa siellä. Ja sen jälkeen mä sitten vedän tonne ruostesuojamaalit ja lisää uutta äänieristettä. Ja sen jälkeen sitten siirrytään näihin muihin reikiin. Okei, eli mä oon nyt saanut tehtyä tänne tämän paikan valmiiksi, se on siihen hitsattu ja mä oon sen jo suojannut, ettei se
jatkossa sitten siitä ruostu. Ja sitten mä tosiaan tein tämänkin pienemmän paikan, tänne ei ole mitään suurempaa suojausta laitettu, tässä on hitsattu ja nyt pitäisi siirtyä tuonne toiselle puolelle, mutta nyt mä en tällä kertaa tosiaan pysty näitä vielä hitsaamaan, koska multa loppu kaasu ja niin kuin näkyy, niin tuosta tuo viimeinen pätkä on hitsattu ilman kaasua, oli pakko saada se siihen valmiiksi, mutta nyt tosiaan niin mä teen tänne nämä paikat valmiiksi ja seuraavalla kertaa sitten saadaan niitä ruveta hitsailemaan. Okei, eli niin kuin näkyy, niin nyt mä oon saanut tuohon uuden kaasupullon ja nyt on jälleen kaasua, niin pääsis hitsaamaan. Ja tosiaan mä en näitä vielä aiemmin näyttänyt, mutta mä sain tänne nyt tehtyä kaikki paikat valmiiksi. Että nämä mä tein tuossa toissa päivänä ja nyt mä kävin hakemaan uuden kaasun, niin nyt sais sitten alkaa näitä hitsailemaan ja ei siinä. Aletaan tekemään näitä ja sen jälkeen sitten kun nämä on saatu hitsattua, niin alkaisi hitsaushommat sitten lopuillaan, että tästä tulee hitsaushommien puolesta nyt onneksi aika lievä projekti verrattuna siihen Mazdaan, mikä mulla aiemmin oli. Okei, eli nyt alkaa olemaan Fiestan hitsailu finaalipisteessä ja täällä on nyt sitten nämä kaikki paikat, mitä mä tein. Tuokin tuli todella nätin näköiseksi tuosta loppujen lopuksi. Ja suoja-aineet on nyt joka paikassa ja maalit pinnassa, niin nyt sais tosiaan sitten alkaa tänne tätä sisustaa kasailemaan pikkuhiljaa. Okei, eli mulla on täällä sisällä nämä pisteosat ja tuo lattiamatto. Samoin sitten nämä penkit. Mä oon nämä justiinsa pessy, niin nämä jonkun aikaa tässä vielä kuivaa, ellenkä tietenkään alan tonne autoon kiinnittelemään. Ja tässä kuskin penkissä näkyy pienet rypyt, ne siitä kyllä palautuu, mutta ne tuli tosiaan siitä, kun tähän vaihoin sen verhoilun tähän penkkiin. Okei, eli niin kuin näkyy, niin nyt on saatu kiinniteltyä tänne Fiestaan ja lattiamatto kiinni, ja vaihekepin kumi tuossa ja vähän muutakin pientä, ja tuo lista on kanssa tulla nyt kiinni, ja sitten mä kiinnitin tän penkin alaosan tuohon, se on kans nyt hyvin kiinni ja sitten sivuverhoilut ja samoin sitten nuo hattuhyllyn kiinnikkeet tonne, niin alkaa olemaan pikkuhiljaa hyvällä mallilla. Vielä tarvis penkkejä eteen ja tässä mulla on niistä itse asiassa toinen, niin eiköhän aleta nyt kiinnittelemään nekin. Joo, eli niin kuin näkyy, niin pikkuhiljaa alkoi tuo iltakin jo hämärtää ja sain kumminkin penkit jo kiinni ja ihan hyvältä se pitkästä aikaa näyttää näin sisustan kanssa. Ja tosiaan mulla on täällä vielä takana tuo yksi lista, joka pitäisi tonne puolelle kiinnittää, mutta ei laiteta sitä vielä, kun sieltä kojelauta puuttuu. Ja ei laiteta kojelautaa vielä kiinni sen takia, kun tuulilasi pitää vaihtaa, niin se on nyt paljon helpompi, kun se on irti vielä. No, ei siinä. Se tuli valmiiksi, jatketaan seuraavalla kertaa ja katsotaan mitä keksitään sitten.